kyllä pitää kysyä vielä, niin kuin urheilijalta. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Tosi hyvältä. Sanonkin sillä lailla leikillisesti, että me tehtiin oma täysmittainen golfkenttä. 18 reikää, ne reijät on vaan 200 metriä syviä. Tämä on 35 vuotta vanha talo, 75 vuonna rakennettu. Siinä oli yksi pointti tietysti tähän lämmitysjärjestelmän muutokseen oli se, että kun oli 35 vuotta vanha lämpökeskus, joka veteli niin viimeisiä kuin vaan viimeisiä voi vedellä. Maalämpö soveltuu oikeastaan kaikkiin kohteisiin. Oli meillä kysymyksessä sitten omakotitalo, kerrostalo, rivitalo, teollisuushalli. Maalämpö käy oikeastaan kaikkialle. Tosiaan kerro nyt vähän, että minkälainen prosessi se täällä pihalla oli? Miten se näkyi se? No se oli kesä. Ensin kun routa oli maassa, niin silloin alettiin poraileen. 3 viikkoa oli porakoneet tontilla ja sitten kun routa oli sulanut maasta, niin sitten tuli kaivuhommat, kaivinkone paikalle ja siinä se sitten olikin yhtäkkiä tämä tontti niin kuin tali ihantala maisema, että siinä oli juoksuhautaa ristiin rastiin tässä koko piha täynnä siis vapaa-aikaan käyttöön asumiskelvoton oli niin kuin piha kaiken aikaa koko kesän. Mutta hyvin siitä selvittiin, ei asukkaat ei isommin kyllä valitellut oikeastaan ollenkaan. Että. Ja siinä sitten kesän mittaan, kun saatiin nämä ulkotyöt tehtyä, niin samalla siirryttiin tuonne sisätiloihin tekemään niitä varsinaisia lämpökeskustöitä. Ja siinä se kesä vierähti sitten ihan syyskuulle asti. Nythän tämä kova aika onnistuneesti näyttänyt sen, että missä on tämän niin kuin toimintarajat. -27 asteeseen mitoitetaan nämä systeemit. Ja sitten se on siellä jossain -10 hivakoilla, kun se rupeaa jaksottamaan sitä lisäsähköä. Että -10, niin kuin tälläkin hetkellä tässä, niin pelkkä maalämpö riittää komeasti. Tuolla näkyy tuommoinen lumihattu. Se on ainoa, mikä jäi niinku muistoksi siitä, että tällä tontilla on jotain tehty. Muuten tämä on kaunista nurmikkoa sitten. Maalämpöön siirtyminen maksaa tietenkin rahaa. Mitä enemmän kohteissa kuluu energiaa, sitä enemmän se alkuinvestointi tulee maksamaan. Mutta toisaalta sitä nopeammin se investointi tulee myöskin niin rahallisesti takaisin. Niin se oli viime vuonna muuttui lakikin sillain, että ARA avustaa nyt tämmöisiä isoja kerrostaloja 15% kustannusarviosta. Käytännössä se tarkoittaa, että takaisinmaksuaika lyheni noin 2 vuotta sitä kautta ja ennenhän sitä ARAn avustusta sai vaan pientalot, omakotitalot ja korkeintaan paritaloyhtiöt. No jos sä nyt vertaat, sulla on kädessäsi lasku vuodelta 2008 ja 2010 esimerkiksi tammikuun lämpölaskut. No semmosia ei ole, mutta mulla on tuossa seinällä on niinku 2 ensimmäistä kuukautta näkyvillä, että siinä on niinku loka-marraskuu 0809, niin siitä nähdään, että siellä on alle puolittunut kuukautiset lämpökulut. Missä me nyt sitten ollaan? Tämä on tämä meidän uusi lämmönjakokeskus, jota viime kesä rakennettiin ja siinä on sähkökattila, 3 kompressoria ja 5 lämmönvesivaraajaa. Neuvoni ovat ehdottomasti se, että taloyhtiössä keskustellaan asioista. Sen jälkeen kutsutaan paikan päälle asiantuntija, joka laatii siihen kohteeseen soveltuvan lämpökartoituksen. Lämpökartoituksen jälkeen taloyhtiö kutsutaan informaatiotilaisuuteen, jossa käymme lävitse maalämmön toteuttamisen, siihen liittyvät huomioitavat seikat, tietenkin hinnan, ja sitä kautta pystytään antamaan taloyhtiölle, hallitukselle, päättäville elimille se informaatio, mitä he tarvitsevat, että he pystyvät tämmöisen päätöksen tekemään. Tämä on niin hienosti mennyt ja toteutuu juuri niin kuin on ajateltu. Suunnitelma oli sen verran tarkkaan tehty ja faktatiedot, millä niin kuin perusteltiin ne hankinnat, niin ne pitää tasan paikkansa ja ei tässä muuta kuin hymyileviä. Maalämpö tarjoaa käyttäjälleen kustannussäästöjä, se tarjoaa ekologisuutta, huolettomuutta sekä tietenkin vaivattomuutta.